Kuulantyönnön pyöräystekniikka menee. Teille nuoret työntäjät, ottakaa tästä mallia. Lähtö tapahtuu näin, että silloin kun vasenta kättä lähdetään viemään, oikea jalka nousee heti ylös ja mahdollisimman laajasti viejään. Mitä laajemmasti tuo alaku on, niin sitä parempi on loppu. Ja tässä lähdetään nyt tulee suoraan, ei saa lähteä pyörimällä, vaan lähdetään suoraan tuomaan. Ja jalka palakille ja oikeaa polovia pyöritetään tuolta. Noin. Ja ylävartalo on aivan suorassa työntösuuntaan, kun kuula on vielä käjeessä. Ja tästä oikealla jalalla työnnetään sitten eteenpäin. Noin.